lähys. Aku CP350RBH. Ai se on vaihto. Niin kuin moni tietää, niin minä onnistuin tuon Aasan vääntämään mutkalle. Olin vähän töhönä. Niin nyt mulla olisi tuossa uusi Aisa oottamassa. Sen verran tässä tein, että tuolla on rungon alla pukki ja takapäässä on kanssa. Ja kipiin kaasujous on tuolta otettu irti toisesta päästä, Aisan päästä. Siellä on 13 millin kannalla oleva pultti ja mutteri. Kippasin sen kokonaan ja nappasin sen jo sieltä nyt heti alakkuun pois, ettei se unohu. Ja nythän meidän pitäisi aloittaa sitten oikeastaan pistokkeen purkamisella. Että saadaan johto tuota, kun se kulkee tuolla Aisan sisällä. Saadaan se pujotettua sieltä poikkeen. Ja sitten se pitäisi napata tuo Aisa tantereelle ja ruveta siirtämään nämä vetopääosat tuohon uuteen Aissaan sitten. Toki jarrutanko pitää irrottaa myöskin. Mutta eiköhän se siitä ruvetaan kahtelemaan. Ja sehän ei oo remontti eikä mitään, että jos ei ruppe jottaa vettä tai lunta sataamaan silloin, kun työkalut levittelee pihalle, niin kuin kävi nyttenkin. Ja täällä on pari tämmöstä painojuttua tässä mallissa näköjään. Noi, tulihan se sieltä. Vähän jämäkkä oli. Eli lähti tämä kuoriosa poikke. Siellä ei oo liittimiä päässä, niin minä katkon nämä johot. Niin mulle jääpi tuonne nuo kaikki värit valaammiksi sitten oottelemaan uudelleen kytkentää. No, eli nyt mulla on siellä johon värit muistissa. Tykästään kaapelit pihalle. Pistoke oottelemaan. Niin, se on vielä itse asiassa kummallekin puolelle omaa kaapelin näköjään. Thank you.
ensimmäinen. No, sylkeen jää. Helpompi tehdä eri asennossa aisa ollessa. Irtosan se sakko vihoa ja viimeinen. Ehkä helpompi irrottaa jostain muualta kuin tästä tapista, mikä oli just sen näköinen, että se on sitä varten, että se irrotetaan siitä, kun sehän on kierteellä tuo tanko tuossa haarukassa ja muuta. Mutta nyt se osui jarrutanko irti. Mä en sorota jo tympäsemmän suorastaan. Se on just semmonen, että en tiedä, onko suunniteltu silleen, että se ei ole tarkoituskaan päästä, että se ei vahingossa pääse pois tuolta välistä. Piti löysätä vähän tuota kiinnikettä, että sai levitettyä, että se sopii justiinsa tulemaan välistä poikkeen. Nyt meillä olisi kaapelit poikessa ja jarrutanko irti. Eli silloin pitäisi varmaan nykäistä tämä aisa nyt poikkeen. Pohjolan talli ihanuuksi. Se on työkalusarja otettava reilusti sisälle kuivumaan tämän jälkeen. Noi. Ihmettelin, että mikä sitä pitää, mutta sehän pitää tuo kaasu joskus, se on maata vasta tulla.
Noin. Nyt on se irti. Nyt meillä näkyy hyvästi siinä. Aika syvän montun tehnyt tuohon aissa. Joo. Sitäpä mä luot, mä nykästän nuo 4 pulttia tosta irti ja silloin taittaa nuo aisat irrata, jääpi tähän tämä vetopää tähän levyyn kiinni. Tai näin minä ainakin kuvittelisin, kokeillaan mitä se sanoo. 19, niin... Ensimmäinen. Pultti pyssy tuolle kohdalle. Tai soppii vähän. Täällä oli tämä... Rauta oli näiden pulttien alla, tai muttareiden alla. Sillä oli vähän jännitystä. No, nythän meillä on vetoppia ja aisa erikseen.